Huomenta vaan. Tässä aamiainen paistuu pikkuhiljaa kuumassa veessä. Että näin köyhä on tällä hetkellä, että eikö yksi kananmuna jääkaapissa. No, ei jaksa mennä tuonne kylille vielä, sen takia se on. Ihan komia automaatti täällä metroasemalla. Tai siis se on tuo Kalashnikovia. Ja sitten tommonen pieni mini-drooni voi ostaa tästä myös. En tiedä paljon tuo maksaa. Katsotaanpas. Kalashnikov on 6 euroa, eikö 3 euroa. Mini-drooni. Ja sen hinta ei näyttä se. Mä oon tossa nytte. Ja mun pysäkki on täällä. Sitten mun täytyy tavallaan taksikampukselle sieltä. Tässä on joku 1,5 tuntia itse metromatkaa ainakin tässä. Just saatan ehtiä luennolle tänään. Kello on nyt 9.30 aamulla ja alkaa 12. Joo. Puolen väliin metrolinjaa mennään. 3 euroa. Mä otin yhden pienen matkansa. Hyvä asia, että sä metrossa täällä Soulussa se, että täällä kaikkialla tuo wifi saatavilla ilmanen julkinen wifi. Jopa kun se juna liikkuu. Otat tuon YouTubessa tai mitä vaan, kuunnella äänikirjaa tai tämmöistä. Mä itse laitan videon loppuun, niin laitan näitä äänikirjan linkkejä, että voitte ottaa tuota tilauksia ja auttaa muuta tätä opiskelijabudjettia täällä Soulussa. On äärimmäisen tiukka tällä hetkellä. 우리 열차는 청량리역을 Tilakkaa sitä 9시 53분에 출발하는 수익문당선 죽전 헬기 열차입니다. Harjoittamaan muutamalla eurolla sitä. Kyllä, tässä on taas palloiltu 45 minuuttia jo kävelty täällä ja tää kyltit on ihan perseestä siis. 2 eri tekoälyä ei tiedä missä rakennus on ja ohjattanut harhaa ja hyvillä materiaalilla vielä antanut ohjeeksi ja ei itekään saa selvää, että missä se voisi olla. Kävin tuolla Pööpölle taas yhdessä B101 luokassa ja se oli laboratorio, mutta täällä on kirsikkapuut kukkivat. Tämä kampus on erittäin kaunis nyt. Tuolla mäen päällä näkyy vielä tuo observatorio. Mulla on kyllä ihan hilikulla, jos ei nyt löydy sitä rakennusta. Mä oon jo 5 tuntia myöhässä, niin mä etän koko kurssin kesken kyllä, että ei mitään järkeä. Mutta sitten on vaarana, että ei tuu jää pikkusen alle ne opintopisteet, mikä pitää saada vaiheessa. Onpa muuten kaunis kukita. Kyllä vain. Tännehän tulee ihmisiä ihan niinku katsomaan vaan näitä kirsikkapuita tänne kampukselle. Kuuluisa niistä. Ja täällä on tosi vanhoja, satoja vuosia vanhoja kirsikkapuita täällä Soulussa, missä tiettyä aikaa vuodesta muutamana päivänä niin kokoontuu ihmiset katselemaan. Okei. Ja että pitää kävellä näin kauas tänne alas. Se on Colgate International Studies, no niin. Se on jossakin täällä sitten. Selvää. Mutta viittikö sinne enää mennäkö? Täällä on kyllä seikkailuisen luokan etsiminen. 2 kertaa käynyt siellä edellisellä kampuksella ja yksi kirjain siinä luokan eessä kertoo, että se on niinku eri kampuksella. Ja toki semmonen Excel-tiedosto löytyy, kun valitsee opintoja, että se on eri kampuksella. Mutta kaikessa kiireessä ja sähläyksessä niin se jäi kyllä huomaamatta, että tuli valittua kurssi eri kampukselta. 3 tuntia yhteen suuntaan koulumatka. Ja molempina päivinä tätä ennen on siellä eri kampuksella, niin on kyllä niin hilikulla, että jättäisin tekemättä tän. Oho, sielläkö hiet paisevat. Kyllä vain. Tää on se kampus oikeastaan, missä mun pitäisi olla alun perin. Tää on IT-kampus. Ja tämmöisille niin teknisille aloille.
No, mutta sais siis vähän vettä jostakin. On pyörittää, että sä kävelessä. Pakko oli lähtää vähän se saakeli ylämäki vielä tonne. Tässä on vähän tämmönen pehmeämmällä värillä tämmönen näin Korean armeijan mainosta liity armeijaan. Pinkkiä sitten. Suomessa on vähän erilainen tommonen kuvamaailma tässä. Ainakin eri värit. Okei, no mitäs tuolla nyt tapahtui sitten? Nyt on ihan hyvä fiilis ja mulla oli varmaan nestehukka kun alkoi pyörtää, että hirveä sykkiminen heti. Yksi kananmuna vaan aamiaiseksi. Ei ollut yhtään vettä mukana. Niin urheilujuomaa ja vettä tuolla hörpin. Ja hyvä olo nyt. Mutta siis menin luokkaan, siellä vaan 3 oppilasta. Sitten mä, että ketä oikein meistä, että mikäs kurssi tää on. Niin sanoin, että joo, tuo Society and Culture of Korea. Niin ihan oikein. Mutta sitten tänään oli kurssin ainoa Zoom-luento. Niin sitten, niin mun ei olisi pitänyt tulla edes tänään. Mutta mikäs siellä katsoi luokassa sitten osallistui Zoom-luentoon ja sai läsnäolon merkinnän. Ensi viikolla sitten pitää palauttaa semmonen tutkielma jostakin Korean kulttuurin osa-alueesta. Ja sitten ei ole luentoa ensi viikolla, niin ihan kiva, että ei tarvitse tulla 6 tuntia matkustaa päivässä. Joo. Mutta joo, katsotaanpa näitä kirsikkapuita nyt. No ihan tässä kun oli Filippiinin alkanut sen aikana kukkimaan nämä. Tämän takia tänne tulee turistia ja sitten myös tonne Japaniin. Varsinkin Japaniin. Joo. Niin siinä on 6. Aikamoista. Mistä täältä pääsee pois? Varmaan pitää seurata tuo pussia. Kai se jonnekin päätielle mennä. Mua vähän epäilyttää, että tää on umpikuja. Jos on umpikuja, niin mä asutan taksista. Tilaan taksi. Tää on niin iso tää kampus. Täällä saa kyllä menee tunti kävellä tuonne toiseen päähän. Joo, mutta katsotaanpa nyt. Ei jaksa kännykkää selat koko ajan. Joo, täällä opiskelee pizzaa ja tämmöstä ja viettelee päivää tuossa kirsikkapuitten alla. Hyvä idea. Mä menen takas tonne lähemmäs Soulia, niin pääsen lepäämään kämpeleen. Vanha mies päiväunille. Jotain tällaista, en tiedä. Jahas, tässä on ihan tämmönen kreikkalaistyylinen amfiteatteri tuolla. Siistiä. Ei taida Suomesta löytyä tällaista, ainakaan noin iso. Täällä on tämmöisiä massiivisia rakennelmia tämmöisiä yliopistossa. Kukaan kuullutkaan Suomessa tämmöisiä kangehistä. Kyllä vain. Siellä kitaraakin soitellaan. Tuo ei taida olla mun taksi. Toivottavasti ei. Eikö se kohta tuttu? Okei, ollaan tässä Yengtong asemalla. Tuolla saattaa tuolla takana näkyä niin korittomia. Se jotakin pölisi itekseen tuo muori tossa. Tai ihan ilmiselvästi asuu samassa paikassa tuossa kadulla. Eli täälläkin on korittomia. Tuli vähän isompia tämmöisiä ostareita tähän, niin tää kävellä hieman, että pääsee tonne johonkin. No tossa olisi kahvipaikka. Aika monen nälkäkö. Se on metrossa kestää yli 2 tuntia mennä takaisin. Aika kuitenkin kattoo vielä tuolta eestäpäin, jos löytyisi joku mielenkiintoisempi pikkupaikka. No mitä opin tuolla lyhyellä luennolla, se oli varmaan puolet normaalista, niin katsottiin vähän, että miksi tämä on jakautunut pohjoiseen ja etelään, mutta se niin sanoo, että hän on tehnyt tuollaisen mielikuvituskartan Japanista.
Hän puhuu täällä aika monta kismaa Japanin kanssa, kun ne piti Koreaa hallussa niin kymmeniä vuosia ja kohteli aivan hirveällä tavalla. Niin, lohtunaisia oli esimerkiksi täältä japanilaiselle sotilaalle, niin ei ollut vapaaehtoisia naikkosia. Niin täällä Japanin suurlähetystö ESA semmonen pronssipatsas lohtunainen istuu siinä penkillä. Meidänkin pitäisi Suomessa laittaa Venäjän suurlähetystö, ettei semmonen patsas, mitä kaikkia paskaa on tehnyt Suomessa. Joo. Niin, että Japani oli lähellä jakautua kommunistisen Pohjolaan ja sitten tätä liberaali etelää samalla lailla kuin Pohjois-Korea. Mutta se oli Yhdysvaltain ansiota, että se jakautui, tai Yhdysvaltain takia. Eihän se pommitti paskaksi ja kaikkea niin tämmöistä. Kumpien paikka se olisi? Ehkä tuo vasemman puolen olisi semmoinen vähän parempi. Joo, tuli siihen korealaiseen, niin tuosta piti tilata. Siinä oli englanninkielinen valikko, mutta se ei kääntynyt englanniksi se kieli. Sitten maksetaan kortilla, että saa laitteensa. Tuli vettä ja tuonne pientä alkupalaa ja sitten tämmönen joku keitto. Se nyt sanoo koreaksi tämän nimen, mutta sitten mä en tiedä mikä se on. Onko se ehkä jotakin levää? Eikö sieniä ehkä? Tämäkä sieni. Sipulia ja nuudelia joo. Tuota hedelmää mä en tiedä mikä tuo ja sitten tietenkin pepsiä ja sitten joku tämmönen appelsiinimakuinen joo. Ja sitten mä etsin syömävälineitä, niin se veti tuon laatikoston tuosta esille. Se huomasi, että mä ihan hukansa, niin hyvä, että auttaa ulkomaalaista siistiä. Muutamat paperit. Joo, tämmöstä seikkailua annetaan. Koko päivä yhtä semmoista epäuskoa ja seikkailua ja kaikkea etsimistä ja tämmöstä, mutta tervetuloa Koreaan. Siinä oli merenelävää. Ei ollut katkarapoja, mutta sitten oli vähän possua ja sitten niitä sieniä ja tämmöstä. Joku tämmönen merenelävä nuudeliketsi oli ja mulla jäi puolet syömättä. Kyllä mä lihat söin. En mä jaksanut isoa kuppia kerralla. Joo. Ei muuta kuin kämpille sitten ja tekemään näitä web-ohjelmoinnin kotitehtäviä. Mä olen sen kurssin uudestaan, kun saa aikaisemmin 1/5. Mä oon pettynyt, kun mulla on keskiarvo koko koulutuksessa niin 4,14. Niin sitten mä sen yhden kurssin vielä 5, niin se tulee sitten keskiarvo nousee. Ja sitten lisäksi meillä oli ammattikorkeassa koostuu se koulutus monesta tämmöistä niinkö projekteista, joka muistuttaa semmoista työelämäprojektia tai niin paljon kuin mahdollista. Niin meillä oli tämmönen mobiilisovellusprojekti. Sitten mä kerroin aikaisemmilla videolla semmonen Leadin hallintatyökalu, minkä mä olin ideoinut itse ja oikeastaan mä tein siinä oikeastaan kaiken melkein. Ja oli tämmönen masteri siinä, tämä Scrum Masteri. Eli jakoin tehtävät tiimille ja sitten valvoin, että ne suoritetaan ja sitten aina Scrum-palaverin viikoittain. Että onko tehty ja missä ollaan, jos ei ole tehty, niin sitten oliko ne liian hankalia vai mitä niin tämmöistä. Että vähän sitä voi niin tietää ennen kuin sitä aloittaa tekemään. Niin sain 5/5 siitä. Ei kaikki ryhmäjäsenet saanut samaa arvosana ja varsinkin yksi saa varmaan 1/5, kun se ei osallistunut oikein. Tein kaiken oikeastaan melkein 80% siitä kurssista. Niin on tyytyväinen, että sai sitten erittäin hyvä arvosana. Ja se oli 15 opintopistettä ja koko mun tutkinto on 240. Niin. Tuo oli vissiin 4. projekti. Joo. Niin niitä on 60 opintopistettä projekteja muistaakseni. Joo. No, ei siitä se enempää, niin lähtääpä tuonne kämpille päin. Ja jos tulee jotain mielenkiintoista, mä kuvaan. Mutta se on 2 tuntia metrolla, että kuuntelee Elon Muskin kirjaa siinä. Tai siitä hänestä kertovaa kirjaa. Äänikirjana. No mä näytän, miten ostaa lippu täällä metrossa. English. Destination selection.
Tässä on muuten ilmanen tikku myös vanhuksille ja lataushommia. Ja otan tuon ja sitten mä laitan tuon hoekin. Joo. Pitää vielä kamerakin sille, että näette, että se on. Ja tässä on sellainen pikalinja, niin me sitä tarvi. Niin, do not use sipundang. Ja 1 lippu. Joo, se on 5 eikä 3 euroa. Joo. Sitten isketään kolikoita tonne noin. Mä en nyt yhdellä kädellä pysty laskemaan, että mitä sinne menee sisällä, mutta tuossa näytöllä näkyy aika paljon näitä 500 tässä taskun pohjalla. Kun niitä saa aina takaisin tästä kortista, kun sen palauttaa sitten tonne matkan päätteeksi. Joo, Filippiinen peso ei toi näköjään hyväksy, kun semmonenkin valahti melkein sinne. No niin, siinä oli tasaraha ja nyt pitäisi tulla lippu tonne ja ei tarvi vaihtorahoja, niin tulisi tuohon kolikot ja setelit tulee tuolta seteliluukusta. Oho. Jaas. Kohta tarvii jonkun semmoisen vanhuskepin, millä on ottanut tavaroita lattiasta, kun alkaa jäykistymään, mutta siihenkin auttaa semmonen lantiojumppa. Sitten vaan taitaa keltainen linja, näitä vaan hurumykkettäällä näitä eri linjoja, niin isketään tähän laitteeseen tähän näin. Ja sitten se päästään läpi. Jos menisi ilman lippua tosta, niin se sulkisi porti sun eestä. Ja sitten pitää katsoa, että kumpaan suuntaan me mennään. Niin me ei mennä Incheoniin, kun se on tuo lentokenttä, niin se on väärä suunta. Niin Chenmyön Wangsimmi on hyvin todennäköisesti se oikein. Ja sitten vaan. Tuo hankalaa, kun pitää monesti just vähän sille arvailla. Mutta hyvä on tarkistaa, että mihin suuntaan mennään. Tostahan se voi tarkistaa, että mä katsoin, että Chenmyong, niin se on seuraava asema. Ulkusuunta tossa. Joo, oikea suunta. Kaikki nämä asemat tosta ja sitten vaihdetaan vasta tuolla täällä viimeisessä. Ja sitten on vielä 1 pysäkki. Tai voi tossakin kävellä kyllä ja kämpelee. Tällainen vielä kahvi. Ja luottokortti. Tää muista poissa. Joo. Sellää. Juu, sama homma kuin aikaisemmin. Oli nyt niin täynnä tuo metro, että mä seison, se on melkein tunnin, niin oli pakko tulla istumaan tähän vähän nauttimaan kahvia ja ottaa rennosti. Ei se mikään kiire ole silleen, että kahvipaussi ja sitten odotan vähän tyhjempää metroa, niin voi kuunnella niitä, katsoa YouTubea tai jotakin. Vähän parempi reissu. The next day. Täällä on tänään kaikilla sateenvarjot, pitkät takit päällä, paitsi Tommilla. Ei täällä, tai kun on päivä satanut, ensimmäinen päivä, meillä on sataa täällä Soulussa koko aikana, kun on ollut täällä. Mutta ei tää nyt, kun vähän tihkuttaa, niin ei tää haittaa. Mutta mitä mä tein sitten eilettäin, niin mä pessin mun huppari, joka on ainut pitkä paita. Ja ei se tietenkään kuivat tässä kelissä, niin mulla on teepaita. Eihän teepaita päällä täällä. Käppäinen tilasi itse asiassa taksin, kun se on vain 6 euroa yliopistolta tähän asemalle, niin tuli taksi sinne ja sitten se appi oli vissiin jonkun minuutin jäljessä siinä, niin sitten mä menin taksiin. Et se appi oli niin jäljellä sille, että siellä näyttänyt, että taksi on saapunut siihen. Kun sillä oli kyyti kesken, niin siinä oli, että se tulee tämän kyydin jälkeen. Meni se taksi sisälle, että Ani on Haseo. Ei siinä ketään istunut, kun se kuski oli lähtenyt etsimään mua. No. Sitten nousin taksista. Talonmiehen näköinen äijä kävelee siihen. Mä sanoin, että Ani on Haseo, että taksi. Sitten se käveli siihen kuskin paikalle ja sitten mä että no niin lähtää, let's go. No. Mä että vittu, toinen taksikuski tänne.
sillä lailla tulin tänne. Ei mitään, se hymyili ja tämmöstä äijä kun hyppäs kyytiin. Sitten mä nousin kyyvistä, niin se alkoi tööttämään jotakin siinä kun mä olin ulkona. Sitten mä unohtin jotakin siihen taksiin. Niin. Eikö se alkoi huuttamaan jotakin? Sitten mä että onkohan se turvavyö, kun se on vaan löysällä tuossa roikkuu. Mutta ihan hyvin sekin oli kyllä. Mä laitoin sen takas sen kerran. Sitten jotakin siinä huuttaa, mä että paiskasin vaan oven kiinni ja lähti luennolle, että mikä se kopaa. Se sai 2 tähteä. Se sai sen 1 tähden ylimäärässä siitä, kun se toi mut sen taas. Mutta 3 tähteä lähti siitä huutamisesta. Joo. Täällä on aika viileä keli tällä hetkellä. Mutta kyllä tää ihan tarkee tälleen suomalaisena. Vähän Suomen kesä. Täällä on varmaan joku 15. Ei tästä ole enää joku 300 metriä kämpille, ei se hoppaa. Joo, jatketaanpa sieltä sitten. Tai sitten jos pysää jossain. Nyt on jo heti vähän parempi mieli, että se on tämmönen voileipäkauppa, että sä ihan kämpän vieressä ihan 1 yön tässä enää, niin vai että sä pääsä hautoin kaikkia pahoja ajatuksia korealaisista ja mitä nekin on ikinä keksinyt, 60 miljoonaa ihmistä ja keksinyt, ei mitään kopioinut vaan ja massakulttuuria, kukaan ei saa erilainen. Mutta niin se vähän on Koreassa täällä, että luennolla niin sattui semmonen tilanne, että se proffa oli jotenkin suuttunut, kun 15% oppilaista, 10 oppilaista 67 niin ei ollut tehnyt online-quiziä ollenkaan. Niin se piti oikein puhuttelu siellä koko luokalle siellä, että mikä tää on, että mä odotan, että te sitoudutte tähän kurssiin, että kun mä kunnioitan teitä, niin teidän täytyy kunnioittaa mua myös. Niin että joo, vähän erilaista opiskelua täällä Koreassa kuin Suomessa. Suomessa vaan silleen, että se on susta kiinni. Yksilön vastuu, mutta täällä se mä niinku kysyin sitten tuolta chatilta, niin, että mikä tää homma, että niin se sanoi, että Koreassa niin se on kollektiivinen vastuu niin ryhmällä. Jos joku kusee, niin sit se on niin koko ryhmän vastuulla. Tää vasta tunne niitä tyyppejä, jotka on siellä luokkakavereita. Mutta täällä se kuulemma on tälleen, että pitää niin ryhmänä toimia. Ja yhdessä ponnistellaan ja niin edespäin. Niin tää on massakulttuurin Kiinassa. Sen takia varmaan kaikilla on sateenvarjot tänään. Ei oo yhtäkään tyyppiä, kelle sateenvarjo on nähnyt vielä. Niin ei sadetakkiakaan. Joo. Mä ihmettelenkin, mistä patongit syntyy. Tulipa sekin selville. Okei, nyt pääsin kämpillä laittaa vähän kuivaa päälle. Pas. Just tommonen aivastus, joka tulossa ja se häipyy. Tulispa. Niin, tulin kämpille ja vain kuivaa päälle. Parempi mieli, mutta jäi vaivaa tuo mun kysymys, joka tuli matkalla, että kumpi on innovatiivisempi maa, Suomi vai Etelä-Korea? Ja kumpi on rikkaampi per asukas ja kummassalla onnellisempia? No se on varmaan aika ilmiselvä tuo, mutta entä terveempiä ja vapaampia? Laitoin tänne chatille tämmöisen kyssärin. Ja sitten mä laitoin, että laitapa selkeään taulukkoon, niin mä tässä luettelen, että Suomi ei ole ihan yhtä innovatiivinen kuin Etelä-Korea. Suomi on siellä 7 ja Etelä-Korealla siellä 4. Mutta sitten Suomi on rikkaampi. PKT huomattavasti rikkaampi, mutta ostovoima korjattuna hieman rikkaampi. 68 000 dollaria vuodessa Suomessa ja 67 000 Koreassa. Onnellisuus on Suomi tietenkin ja vapaus on suomalaisilla 100/100. Oho, me ollaan siis niin vapaita kuin voi olla Suomessa kuulemma. Etelä-Koreassa vaan 83/100. Elinajan odotekin on 2 vuotta lyhyempi Suomessa ja kuolleisuus on molemmissa kategorioissa niin huonompi Suomessa. Eli kuollaan useammin ennenaikaisesti. Mutta Suomessa on vähemmän huonoksi koettua terveyttä. Ja sitten Suomessa tehdään vähemmän itsemurhia kuin Etelä-Koreassa, puolet vähemmän melkein. Suomessa on 13, 100 000 ihmistä kohde ja Etelä-Koreassa on sitten 23.
Eli semmoista, että mun kaveri on oikeastaan tekoäly, että mä sen kanssa juttelen päivittäin monen eri ChatGPTn kanssa, DeepSeek ja sitten tuon Kimi. Kannattaa kokeilla semmoista kuin Kimiä. Kimi.com, sekin on tosi hyvä. Ja lisäksi vielä tuo koodausagentit. Mulla on erikseen maksulliset versiot. Paljonko mä niistä maksan kuussa? 40. Rakentelee AI-ohjelmoinnilla appeja ja hyvin vähän perinteistä ohjelmointia, että AI-ohjelmoinnilla. Mutta se on vähän pitää osata enemmän kuin Vipe-ohjelmoinnissa, mutta kuitenkin